Heipä hei, muussut ja Marsin pöpöt, Rover Mechanic Simulator. Tämä ei liity mitenkään Rover-merkkisiin autoihin, vaan nyt pitäisi korjata tommosia avaruusmönkijöitä. Laitetaan tommosia droneja pyöri möllöttelee edespäin, alaspäin, ylöspäin, alaspäin. En tiedä mitä tästä pelistä. Olen saanut tämän pelin ilmaiseksi, mutta minulle ei maksettu mitään tämän pelivideon teosta. Ja myöskään saanut rahaa. Ja se ei voi mitään koodia. Early Access peli, niin kuin nykyään kaikki vehkeet tuppaa olemaan pelit, niin emme ole ihmeissämme siitä. Ihan ensimmäistä kertaa, että pelailen, en tiedä tästä mitään vielä. Luulen, että tämä on vähän semmoisen Carmelikaik-simulaattorin tapainen, niin kuin nimikin vähän antaa ilmi. Collect tools. Missähän työkalut mahtavat olla? Koitat näistä toisella puolella. Täällä on kuitenkin myös tän... Eiku toi on... Tää on joku öljyruisku tuo. Mudo Aptiket. Install Pong. Tää on aika paljon Linux-viittauksia tässä pelissä. Alkuruudussa oli koodia ja puhuttiin, että avaruudessa ei toimi sudo-komento. Tuossa nyt se näköinen tuusto oli jo vieressä. Learn about radio. Joo, radio on radio, sillä kuunnellaan. Ja. PCB table. Printed circuit boards. Ja se tulee ilmeisesti sitten. No, se voi tulostella sitten osia, ICU. Jaha. On kyllä kovin paljon opittavaa tässä systeemissä. Gantry Crane. Play retro video games. Vaikka. Työaikana pelata pitää pelejä. 3D printer. Sitten mikä täältä löytyy? Crusher. Eli sillä voidaan sitten kierrättää osia. Ja täällä on vielä sitten joku suunnittelupöytä varmaan. Workbench. At this workbench you can also clean dirty parts. Start a new quest. Not available. Tablet, paina F. Order selector view. Choosing order. Mä tuon näitä vähän, koska mä en jaksa lukea. Choose what type of service would you like to provide. Standard. Wheels. Sormenjälki sinne, niin NASA tietää, ei kun NASA tietää, kuka täällä on puuhastelemassa. Mä joudun näkemään varmaan uudestaan läpi, koska mä en jaksa perehtyä näihin teksteihin kuin tarkkaan. Missing parts. Joo. Resume. Before work, each rover is transported in special metal container. Lift and packed automatically, okay. Scissors lift. Nyt olisi varmaan katsonut lukea, mitä se sanoo. Tos. Place lift. Ja muuttuu. Tost. Niin, tää on tämmönen nosturi. Sitten katselmus, root, mudo. Miksi tämä pitää olla mudo? Miksi se on sudo niinku? Crane. Aha. Yes. Näitä kameraa voi kääntää. Tuolla on laatikko. No niin. Nyt on Shift S. Grapper. Millä sen ottaa kiinni siitä? Grapper. F, tuo Atchak. Miksi et ole näkynyt tossa?
Can be attacked. No niin. Siitä alaspäin ja sitten pois. Seurataska. Ai se on ne pikkuinen roveri, niin eikä se olekaan tommonen. No niinpä niin. Tämmösiä härpäkkejä tähän ne olikin näemä. Jotenkin mä ajattelin, että tässä huoletaan tämmösiä isoja laitteita, mutta tämmösiä ei täältä vielä olemassa muutenkaan. Tämähän on fiktiivinen tuote, mutta sen sijaan näitä tämmösiä minimalistisia vehkeitä on maailmassa. Mitäs meidän seurataskin on? Repair the rover. Restart the drivers. Repair. Assembly disassembly analytics mode. Warehouse assembly mode. Dirty. Eli kolmonen. How to analyze. Okei, toinen rengas on punainen. Tätä voi päästä tämän sieltä takaa tutkimaan tuon. Okei. Ykkösellä. No. Pienet ruuvit pois. Lähteekö tää rengas? Sieltä on tämmönen hattu. Lisää ruuveja. Vähän aikaa kestää ymmärtää, että tää mekaniikki, jota pitää klikata eri tavoilla näitä. Okei, okay. Rengas lähti irti. Now when you have the damaged part, you have to print a new one. Eli nyt mennä pitää tulostelemaan uusi pyörä. Ops. Tulostin oli. Kuka se teistä oli? Täällä on joku printeri. On joku Rator. Se ei näytä mitään merkkiä mulle. Kuka teistä oli se tulostin? Se ei ollut tämä. PCB table, ei. Rover konfigurator. HCU menu. 3D printer, yes. Category parts. Wheel. Lähtisin suottaa saman tien sitä sieltä vai? Mä niin tää kello pyöritä siihen malliin, että sä lähti tulostaa heti sitä. Se ei välttämättä ole kauhean käytännöllistä, jos ei mitään OK-nappulaa, että tulossa tämä nyt. Okei. Okay. Sieltä pyörä putkahti. Collect. Missä sinne piti avata ne? Mä saanko laittua sen suoraan tosta kiinni nyt sitten? E-inventory, ei. Restart drivers. How to assemble. No niin, tää näkyy suoraan. Okei, se oli... Joo. Vähän tyylisesti oli... Yhdessä osassa toi koko rengas. Esimerkiksi tossa selkeästi näkyy ruuvin reijät. Tai ruuvin kannat. Wheel plug. Onko tuo nyt huonokuntoinen sitten? Sehän ei nyt. No, katsotaan. It's wheel
flag. Eikö sitä ei varmaan tutkittu sitä? Katsotaan. Hyväksyykö se tuon tuohon nyt laitettavaksi osaksi? Ja asuuko tää niinku oikealla korulla nää? No niin, se on repair. Restart the drivers. And how do I do that? Huh? Rec connector. Easy configurator you have seen before. You can plug in the connector only if no parts of the rover are missing. Order to stick connector, press 2 for assembly mode. Tää on EUC:stä nyt. Ei. Kyllä tämä. Ei. Kyllä saa nyt tökkää tonne kiinni. Ah. Nyt se on siellä kiinni. Hold to disconnect. Se nyt kyllä on mennyt sinne. Ei kun pitää nyt mennä sinne EUC käsittelyvaltuuksen, kun mä taaskaan muista mikä se näistä oli. Konfiguraatio täällä. Aha, putslepeli. Tämä nyt on vähän hassun näköinen. Joo, tää on nyt ehkä vähän kummallinen. Niin kun pitää ottaa spacella pois tuolta. Liikkuuks nää inventori tonne? Tollanen. Tuommoista palikkaa ei oo. Niin tonne pitäis saada virta tuolta noin. Tää on nyt kyllä mun mielestä vähän kummallinen. Kummallinen tota. Laita voi poistaa noita palikoita. Virta tulee tosta noin. Vaihtoehdot ovat vähän vähiset. Vähiset. Toi. Okei, sitäkään ei voi muuttaa. Onko tällaista nämä palikat, mitä voin vaihtaa? Mitkä on tyhjiä. Okei, no tuo on sitten toi. Ja tonne sitten toi. Aps. Tuo. Tonne tommonen. Tonne tommonen ja tonne tommonen. Eikö nyt oo? Actual voltage 0. Jos näitä ei pysty käpistelemään näitä, niin eihän se tota kauheasti auta itkumarkkinoilla. Actual voltage, target voltage, mutta ja kun painaa jotain nappulaa, että se lähtee sitä jurnuttamaan. Aha, miinus yksi. Miinus kaksi. Paljonko täältä tulee? Plus viisi. Plus kaksi. Sinähän kaikkiin laittaa nyt sitten. Aha, okei. Okay. Kaikkiin pitää pistää joku lukema. Tonne viisi. Laitako viitos sinne? Kun niitä on nolla kappaletta. Neljä.
Yes, wow. Vähän kummallinen putslepeli kyllä, se sanoi, että ei ehkä niinkään oo. Finish your bird first order. Onks nyt joku taski? Ei. Vähän kummallinen oli toi, että se tommonen putslepeli tuossa, toi ei mun mielestä ollut kauhean. No, Crane on pois päältä. Vähän ehkä tota, en tykännyt siitä, että se on tämmönen putsle, koska siinä ei tuntunut olevan kauheasti järkeä. Että olisi tommonen putslepeli, koska ei varmasti oikeasti tolla tavalla tehdä. Päätään Snakeä yksi kerros jo. How does this work? Aha, no niin. Tässäkin on. Tämä ei näköjään ota seinistä. Haittaa vaan se menee nosta ihan näpsäkästi seinien läpi. Mutta ei kai siinä. Peukkua siihen suuntaan, mitä tämmönen video maistui. Vähän pelkään, että tämä on yksi toikkoinen, kun on vain yhdenlainen kärpänen siinä käsiteltävänä. Ehkä siihen tulee muutakin, voihan se olla. Tämähän on, niin kuin aikaisemmin totesin, niin kaikki pelit mut kyllä ovat Early Accessia. Niin tämä myöskin. Varmaan tuohon oppii kyllä pikkasen. Tämmöisen tyhmälle kaverille, niin ne oli vähän haastavat noin kohdat tossa, mutta tota, kyllä varmasti oppisi ymmärtää, miten ne toimii. Ei nyt sen, periaatteessa sen vaikeammat ole kuin Carmack Simulatorissa, kun siinäkin oppii tietyt lainalaisuudet, miten homma pelaa, niin sitähän sitä pelaa. Justiinsa sinne. Nyt pitää painaa kiireesti ylöspäin. Nyt alkaa sen verran pitkä tämä häntä, että pitää vähän miettiä näitä liikkeitä. En ole Snakeä pelannut sen jälkeen, kun Nokia 5110 semmoista paukuttelin. Nyt se on muuten, ei olekaan. Vielä saatiin pidettyä käärmes hengissä. Se oli just se millistä kiinni, ettei syönyt omaa takapuoltaan. Kärmes. Tällä tavallaan työaikana pelaillaan tämmöisiä joutavia pelejä. Ops. Siihen täytyy kaksi saman tien. Tämäkin loppupelivideosta tämän pelulta. Jotain, kuinka pitkältä pääsen. Aha. En päässyt paljon pidemmän sitä, kun sanoin tuo. Ja sille tietämme toimii peukkua sen suuntaan, miten meidän maistui. Yllä peukkua, jos haluatte, että tulee vielä lisää osia tähän. Mä haluan tiedä, kuinka paljon tässä vielä pelattavaa. En tiedä, onko uutta tehtävää saatavilla vielä vai miten, mutta tämmönen peli. Peukuttelu ja hei hei.